Kyllä ekaksi on toiselta puolelta haettu tuo muoto tuohon noin, niin sitten vain leikataan peilikuvana se toiselle puolelle. Eli tarkoitus on tehdä tähän tämmönen hunajakennomaski. Katsotaan nyt, toimiiko tai ei maski, vaan nämä alaritiivit. Joo, kummallekin puolella. Sitten tähän ylös pitäisi saada samanlainen pala. Siihen varmaan pitää tilata leviämpi tuo, nyt ei ole ihan 100%, mutta katsoo sitä sitten. Niitähän saa. Tästä olisi kyllä parempikin voinut tulla, mutta siinä on sitten parantamisen varraa. Ton keskinverkohan voi sitten, kun tulee tuolta Kiinanmaalta lisää tuota verkkoa, niin voi paikata. Tietysti jos pääsis auto alle tekemään tuota, niin taas hirviä paljon mukavampi tehdä. Tarkkana, ettei kauheasti maalipintaa rupea kiilottaa. Voidaan aina hajottaa tämä talla tästä. Lähtee ihan juttuja. Kysyä, että mitä tässä oli. Mulla on jäänyt Turtlevaxilta tämmöstä Clarifying Compound. Tää on semmonen sarja, missä tulee kaikki jutut, mutta huomattavasti kätevämpi kyllä tehdä tuolla laikalla. Fermin mahdollisimman halapa kiilotuskone ja Flexipaxin valakone laikka.
ei varmaan mitään ammattitaso juttua, mutta onhan toi nyt vähän eroa aina sitten äskeisen.